olen jotenkin mieltänyt tämän työn perusidean sillä tavalla, että musta on tärkeää seurakuntanakin olla ja toimia siellä, missä ihmiset muutenkin on. Kohdata heitä ihan arkielämän tasolla ja sitten päästä jutuille ja kuulla, että mitä kuuluu. Ja sillä tavalla voidaan tehdä relevantiksi jotenkin sitä meidän olemista ja sanomaa seurakuntani. Ja tietysti ne jutut koostuu ihan arkipäivän tavallisista keskusteluista ja sitten välillä hyvinkin syvällisistä pohdinnoista. Olen Johanna Puupponen, kasvatustyön pappi Jyväskylän seurakunnassa. Varsinkin näin joulun alla toivoisi, että jokainen ihminen tulisi jollain tavalla kohdatuksi. Jos elämässä on joku semmoinen asia, josta haluaa keskustella papin kanssa, niin siihen on arkena mahdollisuus. Ne keskustelut on luottamuksellisia. Siihen voi myös soittaa, jos haluaa rukousta. Tai jos joku hengellinen asia vaikka mietityttää. Tai jos on semmoinen tilanne elämässä, että ei pääse syystä tai toisesta kirkkoon ehtoolliselle, niin voi pyytää yksityistä ehtoollista. Meistä Jyväskylän seurakunnan papeista joku on siellä valmiina jokaisena arkipäivänä keskustelemaan sun kanssa. Tahkolan Pertti ja on kanttori. No se merkkaa itse asiassa semmonen juttu, minkä takia mä oon tänne aikana hakeutunut. Silloin kun mä oon noin 9 vuotta sitten hakeutunut tänne, niin mä lähdin vähän isompaan kaupunkiin, missä voisi olla mahdollisuus koota tämmönen kuoro, mikä olisi vähän niin erikoisuus tämmöisen suurteoksiin ja muihin. Että se on mulle tosi tärkeä juttu. Se on nyt 8 vuotta vanha kuoro ja se on tosi oleellinen osa mun työtä. Ihmisen kanssa tekeminen ja totta kai hieno musiikki on sitä parasta, mitä voi olla. Se on mulle hirmu tärkeä teos jo ihan lapsuudesta lähtien. Mä laskin, että se on ehkä 10. kerta, kun mä oon sen valon kanssa tehnyt jossakin muodossa. Ja varsinkin nämä kantat 1-3, mitä me nyt tehdään, mitkä on jouluajan kantaat, ja ne on tosi niin kuin tärkeitä mulle. Ja jollakin tavalla, kun se alkukuoro lähtee, niin se niin kuin tuo mun joulun sillä tavalla. On Petteri Olli. Reilu 30, asun Uuraisilla ja rakennusala yrittäjä. Onneksi on tehty, se on ollut niin kuin tämän kuoron suolakin tässä, että on saatu tehdä. Ja kyllä ne merkkaa, kyllä mä itse kuuntelen paljon kyseistä musiikkia. Ja sitten muutenkin niissä on sisältöä, sanomaa. Ja varsinkin tuo Pahin jouluoratorio on vähän kuin jouluevankeliumi. Kyllä siinä yhteislaulussa on joku, joka vetoaa meihin kuorolaisiin. Tietysti lämpimästi tervetuloa meidän konserttiin silloin 14. päivä. Ja muutenkin ota seurantaan Kamarikuoro Valo ja muut Jyväskylän seurakunnan tapahtumat. Että hienoja tapahtumia on koko joulukuu täynnä. Että mukavaa lämmintä jouluodotusta. Kotona valmistaudun ottamalla jouluseimen esille. Ja asettelen siihen aina yhden hahmon tai yhden asian kerrallaan. Ja sitten kun on joulu, niin se seimiasetelma on valmis. Jotenkin se kertoo mulle siitä, että jouluna Jumala kohtaa ihmisen. Jumala syntyy ihmiseksi, tulee tähän meidän arjen keskelle, kaikkien niiden kysymysten ja asioiden keskelle, joiden kanssa me eletään. Merkitsee sitä, että me ei ole jääty yksin, vaan Jumala on tullut kohdattavaksi tänne rinnalle. Ja mulle se ainakin antaa motivaation myös siihen, että me myöskään ihmiset keskenään ei jätettäisi toisiamme yksin, vaan oltaisiin yhteydessä. Ja tämä ajatus motivoi myös työssä.